Viimeinen ateria Ruotsin Antimista. Oletko valmiita? Tähän kuuluisi vielä yksi tollen ollut. Laitetaanksekin siihen. Noin. Ja sitten tää... Onks tää oikeesti vika? Tää on vikaleipä. En mä tätä limeä siis syö, mutta totta kai kuristin sit tonne. Niin. Jup. Tällainen kolmioleipä. Retkiherkku, kesäherkku. Last meal of the Swedish treats. Oh, mulla on itse asiassa... On mulla nyt karkkeja kyllä. Niin, karkkeja on vielä, mutta siis tälleen ruokaruokaa, niin... ois nytten, niinku, nää. Niin silleen, nää pitää syödä pois, mit sit saa niinku... tämän maan antimia sitten, herkkuja ynnä muuta. Okei. Mun nenä on ihan pisamissa. Mä oon ihan pisamissa. Onks tää mun leipäkin ihan pisamissa? Mut hei, akku näyttää nyt vilkkuvaa ja mä en jaksa, jos tota niin... Mä en voi puhua edes kameralle. Niin tota, jatketaan myöhemmin. Mukavaa kesäkuuta kaikille. Kesäkuista iltapäivää. Chilla. Muistakaa chillailla. Chillai. If you blame me, keep it on the low. It's my heart and take it. I feel a pirate to touch you, and I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I can taste is this moment. Viikon melkein ilman ostamatta mitään. En voi sanoa, että ilman ruokaa, mutta ilman ostamatta mitään. Ja ollut tässä kaupungissa jumissa. Tehnyt niitä asioita aina päivittäin, mitä mä oon voinut tehdä. Ja ollut tässä penkillä aikaisemminkin. Löytänyt kaikenlaista ja saanut jotain juttuja. Mut olin tosi sillä, en tiedä, ehkä epätoivossa. Mut jotenkin tosi semmoinen niin luottamus ja semmoinen ollut kuitenkin. Ja silleen, okei, no nyt on niin tämmönen, okei, pari päivää niin paasto. Tai silleen, mun ei niin tarvi olla ihan ilman ruokaa. Mä oon marjoja ja sitten mä sain ostettua banaanin mun tanskalaisilla kolikoilla. Mutta on ihan uskomatonta. Ja niin kuin mä halusin vaan sen jotenkin taltioida, että mä oon istunut tässä penkillä sillä olevina, ettei oo mitään. Ja niin kuin tälleen en edes voi sanoa, miten paljon on niin kuin koittanut jotenkin hahmottaa, että mistä mun kannattaa pyytää apua ja millaista. Ja milloin niin kuin ei. Ja milloin ei kertoa tavallaan niinku sen enempää. Koska ei mun nyt silleen ole hätä ollut kuitenkaan. Et mä oon vaan niin sanotusti ollut jumissa tässä kaupungissa. Tää on ihan ok silleen. Oh my god. Oh my god, mä oon joskus pelännyt ampareet ihan sikana. Miks se on tossa? Näettekö te? Apua. Please, mene pois. Mutta kuitenkin mä oon niinku käynyt ruokakaupoissa tolleen ja kattellut kaikki, että okei, sit kun mulla on rahaa, niin mä ostan noin ja noin tuotteet ja sillä, että okei, no ehkä mulla ei ole rahaa, mutta voin silti katsoa niinku kaikki hyviä ruokia ja sillä ja sit niinku kävelyllä käydä niinku nytkin tuoksua joku ihana ruoka. Niin ne on auttanut mua sitten taas siinä. Ja vettä mulla on sentään ollut, mutta niinku nyt tää, että mulla on niinku ruokakassit ihan täynnä. Wow. Te näytökät sekoilee. Mutta joo.
ehkä mä näytän noin ruoat sitten. Tai mennään niihin sitten myöhemmin. Mutta halusin nyt vaan kertoa tän. Tää on ollut ihan ihme. Siis suoraan sattuna. Ja kauan mä oon ollut täällä. Jos nyt on keskiviikko ja mä oon tullut tänne. Mä oon ollut täällä viikon nyt. Aika varmasti noin viikko. Ehkä 8 päivää. Mutta siis tää on semmonen kaupunki, kun ois ollut jumis jossain satukirjassa. Ja niin kuin en tiedä, tavallaan et ei oo sen parempaa, mutta sillä ehkä yksi suurimmista haasteista, mitä on kokenut tässä elämässä. Menemättä yksityiskohtia tarkemmin. Mut tässä nyt tällä kertaa tämän verran. Mä oon nyt ihan hämmentynyt näiden kaikkien ruokien kanssa. Mä tulin kuvata semmosen niinku maisteluvideon. Että mä kuvaisin, että maistelisin näitä kaikkia, mitä mä oon ostanut. Niin kuin saksalaista vegaaniruokaa. Että mä oon oikeesti katsellut niitä hyllyä nyt monta päivää ja nyt mä vihdoin pystyn ostamaan kaikkea. Sitten mä mietin, että mä kuvaan semmosen, niin kuin, että mä maistelen kaikkea, mutta nyt mä oon silleen hetkonen. Mitenhän mä kuvaisin semmosen videon? Tehdäänkö niin, että mä näytän nyt kaikkia näitä juttuja, mitä mä oon ostanut. Ja sitten aina kun mä teen niistä annoksia, niin sit mä niin kuin näytän ja reagoin sitten niin kuin niihin sillä. Katsotaan vaikka nää tästä nyt sillä kummilla kerralla. Tällaista. Tämä näytti niinku, vähän niin kuin kananmunna, mutta tässä lukee pekonin korvike. No, joo. Palataan näihin ruokiin sitten annosta. Näitä marjoja mä oon nyt syönyt tässä niinku. Itse asiassa mä oon syönyt kanssa ruusunterälehtiä ja näitä punaviinimarjojen lehtiä myös. Niin joo. Palataan näihin sitten. Eli näette nyt, mulla on edessäni nyt tämmönen annos, minkä mä tein. Tää oli nyt hyvä tehdä ensin tän jonkun ajan niin kuin aika vähäisen syömisen jälkeen, niin kuin tämmönen salaatti ja sitten tälleen. Mä olin niinku tän jo tavallaan haaveillut etukäteen tähän. Ja tällaiset ainekset siihen nyt sitten tuli. Eli siellä on ihan salaatti, sitten tollanen tomaatti pilkottuna. Ja limemehu. Se lime on tällainen. Tällaista limeä. Ja mitäs muuta. Tofu. Tommonen, tää tofu. Savutofu. Ja sitten tää remoulade-kastike. Näytetäänpä sekin vielä. Eli tollanen. Tää on Reve, tää kauppa, mistä mä ostin. Nää on nähtävästi kumpikin tätä Reven tuotteita. Ja siellä oli siis tosi laajat vegaanivalikoimat, niin kuin monessa muussakin kaupassa täällä Saksassa. Mutta varsinkin toi Reve. Niin sitten laitetaan tähän päälle vielä tämmönen, mistä mä oon niinku, tää oli lapsuudessa yksi semmoinen herkkuruoka, mitä joskus meillä oli. Niin laitetaan tää vielä tuohon päälle. Voila, se on nyt valmis.